Kuka olet ja mistä olet kotoisin? Minä olen Muhammed Liko ja olen kotoisin Kosovosta. Kuinka kauan olet asunut Suomessa? Olen asunut 3 vuotta Suomessa, mutta tunnen, että olisin asunut 300 vuotta. Mitä kieliä osaat? Osaan suomea, vähän, englantia, arabia, turkia, albania, serbia, makedonia, kroatia, paljon kieliä. Millainen koulutustausta sinulla on? Olen käynyt lukiossa ja yliopistossa ja minulla on suuri elämänkoulu. Mitä harrastat? Mitä teet vapaa-aikana? Fyysisesti harrastan jalkapalloa, tennistä, koripalloa, mutta henkisesti kirjojen lukemista sekä kirjojen kirjoittamista ja tällä tavoin täydennän henkistä energiaa. Millaista työkokemusta sinulla on? Minulla on erilaisia kokemuksia erilaisissa ammatteissa, koska elämä on pakottanut minut siihen, että minulla täytyy olla kokemuksia erilaisista ammatteista. Mitä työtä haluaisit tehdä ja miksi? En pelkää minkäänlaista työtä. Mitä tahansa minulle annetaan työksi, olen aina valmis siihen. Mutta lempityöni on seinien ja ovien maalaaminen, koska ajattelen, että olen paras siinä. Millainen ensimmäinen työpaikkasi oli? Minulla oli pelottava työpaikka. Olin 7-vuotias. Työni oli, mikä se on, maan kaivaminen. Ja tein 9 tuntia päivässä ja päiväpalkkani oli 3 euroa. Vain 3 euroa. Ja sitten käytin rahat opiskeluun. Sitten millaisia asioita opit koulussa? Opin, miten työtä tehdään, millainen työyhteisö on, sitten miten kommunikaatio toimii, työsäännöt ja niin edelleen. Mitkä ovat vahvuuksiasi? Missä olet hyvä? Olen sosiaalinen, oma-aloiteinen, rehellinen, luotettava ja yhteistyökykyinen. Miten opiskelet mieluiten? Kiitos, hyvä kysymys. Opin parhaiten lukemalla ja katsomalla. Mikä on sinulle tärkeää elämässä ja miksi? Minulle on tärkeää uskonto, koska se on elämän perusta. Sitten perhe, koska motivoi minua elämässä. Sitten ystävät myös, koska he antavat minulle tukea. Kyllä. Mitä haluaisit tehdä tulevaisuudessa?
ja miksi myös? En halua liikaa suunnitella tulevaisuutta, vaan haluan elää nykyhetkessä. Mutta yksi tavoitteistani on, että minulla on pysyvä hyvä työ sekä hyvä elämä perheen kanssa. Mitä työtä et haluaisi ikinä tehdä? En halua tehdä sellaista työtä, missä minua ei arvosteta ja missä minulle ei ole hyvä olla. Arvostan itseäni ja sen takia en halua olla sellaisessa työssä. Kuinka paljon sinulla on vapaa-aikaa? Minulla on riittävästi vapaa-aikaa, jotta kerkeän olemaan perheeni ja ystävieni kanssa. Esimerkiksi mitä vapaa-aika merkitsee sinulle? Se merkitsee parempaa osa elämässäni. Mihin aikaan katselet yleensä televisiota? Miksi juuri silloin? Yleensä katson aamuisin, sillä silloin ymmärrän ja muistan asioita paremmin. Mitä ohjelmia katsot televisiosta? Yleensä katson dokumentteja, debatteja, elokuvia ja kisoja. Millaisia ohjelmia televisiosta tulee mielestäsi liian vähän? Viisaita ja hyödyllisiä. Mitkä ohjelmat ovat huonoja ja miksi? Ehkä reality-ohjelmat, koska yleensä ne ovat hyödyttömiä. Okei, tässä oli kaikki kysymykset ja ilmoitamme sinulle parin päivän päästä. Kiitos. Kiitos haastattelusta teille. Odotan yhteydenottoa.